Otellaan nämä nimien sivujen asetukset kuntoon ja tehdään sivun numerointi. Eli tehdään ensin näiden asetukset kuntoon. Eli näissä, miten tekee, niin on montakin tapaa. Mä tapaan varmuuden vuoksi laittaa siihen tuon leipätekstityyli, jotta siihen tulee se oikea fontti varmasti, ja sitten mennä tuonne propertiesiin ja sieltä sitten pistää sen keskityksen päälle ja käydä tekemässä mahdollisesti muitakin asetuksia sitten sinne sen jälkeen. Eli nyt tässä tapauksessa me tehdäänkin muita asetuksia. Laitetaan tämä kirjoittajan nimi täältä kursiivilla ja sitten tämä kirjan nimi suuraakkosilla. Niitä ei kannata niin kuin Shift-pohjassa tai Caps Lock-pohjassa kirjoittaa, vaan täältä löytyy suoraan suuraakkos All Caps -painike. Noin. Ja voihan siihen kokeilla, jos se laittaa vaikka boldilla vielä tuolta, että miltä se näyttää. Ihan hyvältä näyttää. Tulee vähän kontrastia näiden välille. Ja tälle vähän samoja asetuksia sitten tälle tekstille täältä. Eli tuohon tuo leipäteksti, tyyli ja sitten boldi, kaikki isolla ja keskitys. Ja tänne samat operaatiot, eli leipäteksti tulee suoraan ne fontit oikein, keskitys, ja se saa olla tuolla samaisella noin. Ja täällä sama juttu. Valitaan siitä kaikki ja leipäteksti, keskitys. Ja sitten sitä rivin väliä reilusti tähän, että sitten tulee kauniimman näköinen. Noin. Ja tää voi olla vähän pienemmälläkin, vaikka piste koko 8. Niin. Vähän raju nyt tuo riviväli piste 8, että otetaan vähän alas sitä. Noin. Hyvä. Sitten suosittelen muuten välillä tallentamaan, että file ja save as ja sieltä sitten talteen tämän homman. Ja mulla se on täällä. Ja kirjainen tallenna. Eli kannattaa tallennella, ettei käy huonosti. Toki InDesign on aika hyvä siinä miten se pelaa. Nyt mä huomaan, että tuolla on vähän tuommoinen orpoloinen tuolla, että korjataan sitä. Eli valitaan koko homma ja lisätään sinne. Noin. Ja sitten se sivun numerointi. Se tapahtuu täällä Pages-työkalulla. Menette tänne A-parentille, eli tälle sivupohjalle, kaksoisklikkaatte itsenne sinne. Ja sivupohjathan toimii meillä sillä tavalla, että kaikki mitä tänne luodaan syntyy sinne varsinaisille sivuille. Eli painetaan musta nuolityökalu ensin ja painetaan kaksoisvedet, nähdään nämä apuviivastot ja muut. Luotte sinne tekstikentän. Itse asiassa siellä on jo tekstikentät meillä, eli voitte vaan valita tekstikentän ja kirjoittaa sinne tekstikenttään tai laittaa sinne tekstikenttään nyt sitten type ja insert special character, markers ja current page number, eli tuolta löytyy current page number, näin. Se luo tuonne tämmöisen A-kirjaimen, joka korvautuu sitten kullakin sivulla sitten sillä sivun numerolla ja tehdään sitten tekstikentästä suosiosta heti pienempi, viedään se vähän tuon marginaali alapuolelle ja mennään tuonne propertiesiin. Siihen voi laittaa tuon leipätekstityylin, jotta siihen tulee se oikea tyyli. Otetaan siitä tuo ensirivin sisennys pois ja sitten keskitetään se. Ja sitten valitaan tuo musta nuolityökalu ja mennään tuonne optionseihin ja laitetaan se bottom, jotta se menee kätevästi tuonne sivun reunaan noin. Ja tämä voi sitten ihan vaan, tuosta voi poistaa tuon tekstikentän tuosta toiselta sivulta ja siirtää vaan tämän alt-pohjassa, kun siirrätte, niin se kopioituu se merkki tuosta. Eli InDesignissa tämä toimii näin, eli sinne laitetaan tänne master-sivulle, parent-sivulle tänne, kun menette ja laitatte sinne vaan tekstikentän ja lisäätte sinne tuon type insert special character ja markers ja current page number, niin sillä syntyy A-kirja, joka sitten kun menette katsomaan tänne normaali sivulle
kaksosklikkaatte, niin siellä on sivun numero nyt. Jokaisella sivulla on sivun numero. Täällä on tapahtunut jotain hämmentävää tuolla. Ahaa, alright, nyt mä teinkin virheen. Eli kun mä menin tänne A-parentille ja menin muokkaamaan sitä tekstikenttää, joka täällä on, niin se itse asiassa ne muokkausasetukset tulikin näille sivuille siihen tekstikenttään, joka siellä oli. Eli näköjään, tätä mä en tiennyt, tämä on mullekin uutta tietoa, en tätä videoa tee uusiksi, vaan antaa tämän mun virheen täällä olla, virheistä aina oppii. Eli nyt mä opin sen, että näköjään kun sä muokkaat näitä primary text frameja, jotka luotiin siinä tiedoston luontivaiheessa, niin se on sidonnainen näihin sivupohjilla oleviin tekstikenttiin. Eli sitä ei saa mennä muokkaamaan, ellei ole tarkoitus sit muokata sitä tekstiä joka sivulla. Nyt tämän puolen sivu, tämä ei muokkautunut, koska mä vaan poistin sen näköjään, sillä ei ole vaikutusta. Eli nyt mun kannattaa mennä ja painaa Edit Undo täältä ja useamman kerran, että se tulee takas tää homma. Eli tietysti mä voisin sen vaan pistää oikein kokoiseksi ja sitten poistaa sieltä tuon merkin, mutta muiden vuoksi mä nyt painan Undo täältä noin, nyt ollaan ja otetaan vielä toi noin pois, eli nyt ollaan alkutilanteessa, käydään vielä tarkistaa, että kaikki on kunnossa. Joo, kyllä, eli lisätään tänne uusi tekstikenttä, johon sitten lisätään se sivun numero, eli ja lisätään se tänne alas, niin nyt ei pitäisi mitään vahinkoa tapahtua. Ja tehdään sitten sama levyinen kuin tuossa tekstikentässä tuolla. Joo, nyt ei tapahdu mitään vahinkoa tuolla. Eli sitten vaan, kun kursori välkkyy, luotiin se tekstikenttä, type, insert special character, markers, current page number. Se nyt ei mulle jostain syystä sitä anna, se johtuu siitä, että mulla ei välky siellä se kursori, vaan pitää kaksosklikata, että kursori välkkyy. Silloin sen saa sinne tuotua. Noin. Maalataan se ja mennään tonne. Laitetaan siihen leipäteksti ja nyt siinä käykin niin, että se siirtyy pikkasen, pistetään se noin ja keskitetään ja sitten valitaan taas tämä musta nuolityökalu eli valintatyökalu ja laitetaan se tonne text frameissa options ja bottom. Noin. Ja tämä voidaan ihan huoletta tästä taas kopioida tuonne toiselle puolelle. Nyt pitäisi sivunumeroinnin toimia joka sivulla. Näin. Nyt on joka sivulla numerointi. Ja nythän se näyttää hyvältä siellä ja tässä kohtaa voi taas musta nuolityökalu kun on päällä painaa 2-V, jotta tulee tämä tila näkyviin, missä ei näe mitään ylimääräistä. Ja mun makuun se on vähän isolla kirjaimella, eli voi mennä muokkaan sitä. Menette tänne ja valitsette sen ja properties ja nyt kun se on pistekoko 10, laittaa se pistekoko 8 ja tolle sama operaatio pistekoko 8. Noin, pam. Hyvä. Sitten mennään katsomaan sivuille, miltä näyttää. Näyttää hyvältä. Jees. Tosi hyvältä näyttää. Ja nyt tietenkin eihän näillä sivuilla saa sivunumerointia, jolla niiden pitäisi olla tyhjiä tai ilman sivunumerointia, niin nämä sivupohjat toimii niin, että täältä kun raahaatte tuon nonen, eli ei mitään sivupohjaa, niin sieltä häviää tuo pieni a, ja se pieni a nimenomaan kertoo sen, että siinä sovelletaan nyt sivupohjaa a, ja nyt me viestitään tällä tavalla, että me ei haluta sinne mitään, jolloin sitten sivunumerointiakaan ei tule sieltä sivupohjalta näihin 4 ensimmäiseen sivuun, jolloin avot, näin se on valmis ja näyttää hyvältä. Eli näitä konventioita voitte hakea noista olemassa olevista kirjoista, eihän näitä ole pakko noudattaa, näitä kirjan sommittelun ja asettelun valintoja, voi kirjan tehdä niin kuin itse tykkää, mutta tässä nyt on näitä perustypografisia ohjeita käyty vähän läpi, ja tosiaan näillä työkaluilla pystytte ohjaamaan sitten muutakin ja soveltaa näitä muihinkin harjoituksiin ja töihin, jotta saatte tehtyä hyvää jälkeä.
Näin. Täältä tähän. Työn iloa.